Magnus Paane, sinut valittiin juuri Veikkausliigan huhtikuun pelaajaksi. Milläs mielin tällaisesta kunnianosoituksesta? No, tosi hyvin mielin tietysti, että oishan sen palkinnon tosiaankin voinut antaa ihan kelle tahansa meidän joukkueesta. Että niin hyvin on kaverit mua auttanut ja en ole hirveeseen paineen joutunut. Että mutta onhan se aina kivaa, että tämmöisiä tunnustuksia jaetaan. No, sullakin alkaa ikää olla jo aika paljon ja näyttää, että paranet niin kuin viini vanhetessasi. Mikä on salaisuus loppujen lopuksi näihin hyviin otteisiin kauden alussa? No mä joogaan yleensä joka ilta useita tuntia ja vähän bodybalanceen on panostanut ekstra ja syön pelkkää salaattia nykyään, jotenka siinä kai ne salaisuudet sitten onkin. No, huomenna ohjelmassa Veikkausliigan kärkikamppailu HJK:ta vastaan. Milläs mieli tähän otteluun? No, tosi hyvin mielen kyllä, että ei ole mitään pelättävää ja lähdetään kyllä haastaa heitä ihan tosissaan, että viime vuonna heidän siellä kotimuovilla, niin ei paljon ollut hirveästi sanasiaa, mutta huomenna nähdään kyllä ihan varmasti erilainen Inter, joka tiikerin hampain taistelee voitosta. No, miten siellä on klubilla vastassa vanha tuttu Matias Lindström? Minkälaisia kippoja häntä vastaan varten on suunniteltu? Ajattelin sanoa Arskalle, että se käy puremassa sitä reiteen, niin kyllä se siitä sitten saadaan Matiaskin rauhoittumaan pikkasen. Kiitos. Kiitos.